Skipidi toilet vaan kaikille katsojille. Tänään klipataan, eli paljon toivottu Fortnite Koira 2 tulee tänään. Te ootte halunnut tätä, te ootte kysellyt multa ihan vitusti, että koska tää tulee tää video. No niin, missä tää äijä on? Se ei uskalla haastaa. Missä sä oot? Tää vittu! Saanko seinä läpi vittu? Nyt se oli skämmi. Mitä sä höpit? Tai esiin. Mistä sä puhut? Missä sä oot? Et kai... Ei sulla vittu on noita vitun siipiä. Oi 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 oi! Sä oot paska. Sä oot koira. Mitä vittua noita ei pysty käyttää? Mikä aimi? Missä sä jätkä luuraa? Mitä sä ammut täällä? Vittu mä haluun pipariin. Mitä vittua? Ei vittu. Oho! Hell no. No vittu on vähän paskainen, ei voi mitään. Ei voi mitään vittu, kaikki ei oo hyviä tässä pelissä! Vittu mikä läski saatana. Lopeta. Bro is so fat. Even the world's fattest person is not your fat. Okei, brain rot. Hell no, ei. Who did that? Ok. Tee jotain vitun idiootti! Nokki. Sä jätkä kuolet. Reva. Oi! Mihin vittuun sä menit? Ei! Mä en kerran liikkunut. Mennään boksit sun eteen. Vuorotelle. Mitä vittu? Mä en käytä edes 5% mun voimista. Joo. Uhu! Ei! Vittu et oot paska. Vittua! Mä kuulen äänen. Jaha. Äläpä velka, tuu tänne vittu. Mitä vittua velka? Me vittuun täältä. Toi jätkä haluu. Ei jumalautaa. Oi. Hatiku. Sillä on niin paskat refut. Älä vittu. Onni! Mä tapasin Denistä. Oho! Ai. Tämä tässä Kyllä sä tiedät. Tähän mä tipuin. Oi, klipille. Full boxattu. Ai perkele. Nyt lagas. Mikä sä sekoat siellä? Kattokaa tota. Ei tää äijä vaan pärjää mulle. Vittu kuu, mulla on isot senssit. Hei, tässä on oikeesti niin isot senssit, mä en pysty pelaamaan. Box full box 180. Vittu kun lagas. Vittu se saapui ihan just. Ok, se jäi. Anna liittyä. Joo, lagas. Juu. Sieltä entire lobby. Kumpi teistä otti roimat palvelun? Dille varmaan. It. No ei meidän tarvitse hinata sua, me voidaan hakea sut pois.
Sieltä. Joo. Nähdään. Oho. Hei! Hätävilpyskin. Mitäs sitä kovaa tarvitsee ajamaan? Ei ainakaan kortti lähde. Noniin, helpot pois vittu. Ai. No, kannattaa se kuitenkin tarkistaa. Paska. Ei vittu. Vittu, että oot paska ihan oikeesti. Vittu sä oot huono, vittu sä oot paska. Vittu sä oot... Ajaa, näytät perseelle. Mitä niin kalat nyt ei? Klipille. I'm not playing with y'all. Klipille. Klipille. Mitä vittua? John Borg soittaa mulle. Mitä vittua? Oi, klipille. Good boy! Vitun! Jumalauta! Vitussa sä jätkä oot. Klipille. Niin. Älä jaksa. Klipille. Kes vittu toi? En tiedä. Molemmat klipille. Ets. Nyt oli brain. Klipille. No joo, vittu, jees! Pitääkö tulla vittu? Ai saatana! Hei! This is the brain rot Vittu, onks unemployed toi jätkä banger. vieläkin elossa? Älä jaksa. Ai se Klipille. on noin iso se juttu. Onni brain. Okei, vittu. Mitä? Mä en vittu tiedä missä oot. Mä tiedän missä sä Mä oot. tiedän missä oot. Mä... Helppo. Okei, vittu. Helppo vittu. Äijä on koira. Loo. Mistä vitusta? Koto. Helppo. Tuuri. Mihin sä oot menossa? Pois Klipille. tuolla sun saatanan bokseista. Klipille. Niin. Mä klippaan sut. Miksei tää anna... Klipille. Mä olin niin hyvä, että mä spawnasin pois mapista. Juu, sama. Joo, eli mä tiedän kyllä, että sua harmittaa. No nyt kolmas vittu pedofiili. Ai niin vittu. Helppo. Vittu. Joo, vittu. Oho, toi oli vittu brainrot. Mun ei kyllä ollut tarkoituskaan edittää tolleen. Oh. Vittu jäi auki, Klipille. saatana. No joo, vittu. Uuri saatana. Juu. Tuu. Vittu toi ei edittänyt oikein. Joo, nyt oli laki. Helppo. Nyt oli laki. Mitä vittua? No. Resettaa! Onko katso? Ai vittu. Okei. Why are you messing with the fan?